Suoritetaan moottorimarssi välillä tämä paikka ja Enontekiön Hetta, jossa tavoitteena on Nordic Response 24, kansainvälinen sotaharjoitus. Marssiosasto muodostaa tää Ford Custom Pacu. Ajoaika on noin 12 tuntia, evakuointimahdollisuus on, ilmavaaraa ei oo ja keli on vaihtelevan talvinen. Ekaksi ajetaan Kärsämäelle Svaalan tehtaalle hakemaan meille lämmintä merinovillavaatetta. Sieltä jatketaan tavoitteeseen, missä otetaan link-appi maavoimien joukkojen kanssa. Minä hyppään ekana rattiin. Marssikynnys ylitetään kello 17.15. Kysyttävää? Ei. Hyvä. Ei muuta kuin ajoneuvon nousu. So we are still to delay the enemy for 24 hours. Tervetuloa Mighty Finland Tuben pariin matkalle kohti Nordic Responsea. Ei studiossa, vaan Pakussa paikalla taistelijapari Ville ja Leevi. Ja me muodostaa Mightin taistelijapari tälle reissulle. Olen siis matkalla kohti Lappia ja Nordic Response-harjoitusta. Ja tarkoitus olisi siellä kuvata, että miltä tuollainen iso NATO-sotaharjoitus näyttää ja erityisesti reserviläisen silmin. Siellä on messissä nyt aika paljon reserviläisiä ja suomalaisten osallistuminen ylipäätään todella iso. Siellä on 4000 suomalaista sotilasta, josta yli 2000 on reserviläisiä. Kaikki puolustushaarat on messissä ja on isosti meininkiä. Nordic Response 24 on osa isompaa Steadfast Defender-harjoitusta, johon ottaa osaa noin 90 000 sotilasta. NR24 joukkoja keskitytään tänne Pohjolaan meidän kotikulmille. Skenaariossa liittolaismaan kimppuun on hyökätty ja NATO alkaa myllyttää takaisin isolla voimalla ja on valmis taistelemaan maalla, merellä ja ilmassa. Harjoitukseen ottaa osaa noin 20 000 sotilasta 14 eri maasta ja toiminta on kaikissa domaineissa. Pääosa taistelusta käydään Suomen Hetan ja Norjan Altan välisellä alueella, jossa sinisen puolen suomalaisista ja ruotsalaisista koostuva divisioona hyökkää tien suuntaisesti, missä vuorostaan norjalaisista, suomalaisista ja ruotsalaisista koostuva pataljoona viivyttää ja kuluttaa vastustajaa. Mutta me halutaan ymmärtää enemmän tämän harjoituksen taustoja ja miksi tämä on niin tärkeä harjoitus just nyt. Ja on hirveän kätevää, kun on lähipiirissä sellaisia tyyppejä, jotka ymmärtää asioista enemmän ja voi kommentoida tällaisiin setteihin, joten soitetaan Charlille. Morjesta Charlie. Hei, miksi tämä Nordic Response on niin tärkeä ja miksi on niin tärkeää, että se järkätään Suomessa? No, Nordic Response on osa laajempaa Naton harjoitusta, jonka pyrkimyksenä on osoittaa, että liittokunta yhdessä voi siirtää joukkoja jopa Atlantin takaa, viedä, varustaa, valmistaa, kouluttaa, harjoituttaa niin, että he olisivat sitten valmiina taistelemaan ehkä Suomessa. Ja tässä ehkä on se tärkeys Suomelle on yksi harjoitella näitä eri maiden joukkoja, isompia kokoonpanoja, niiden vastaanottaminen ja integrointi sitten puolustussuunnitteluun, puolustussuunnitelmiin ja niiden toteuttamiseen. Tietenkin myös Suomelle kansallisen puolustuksen näkökulmasta on tärkeää, että nyt saadaan harjoitella oikeasti isoissa kokoonpanoissa divisioonatasolla, koska sitä ei Suomessa ole oikeasti tehty. Nyt sitä voidaan tehdä osana paljon isompaa poppoota. Okei, no miksi arktisella alueella harjoitteleminen on Natolle niin tärkeää? Alue kokonaisuudessaan on tavallaan uusi. Hyvin pitkään Natossakin ajateltiin, että ehkä arktisalue kyetään pitämään vähän erillisenä tässä niin kuin laajemmasta suurvaltakilpailuista. Osoittaa myös, ei vain itsellemme, vaan muille, esimerkiksi Venäjälle, että kykenemme todellakin suunnittelemaan, toteuttamaan harjoitukset, kykenisimme sotimaan alueella. Niin kokonaisuudessaan se on tärkeää Naton pelotteelle, että Nato kykenee osoittamaan kollektiivisesti kyvyn, jos on pakko taistella myös arktisella alueella. Jes, loistavaa. Kiitoksia Charlie. Jes, nyt ollaan tultu Kärsämäelle. Pysäytään Svaalan tehtaalla tässä. Haetaan vähän lämmintä merinovillavaatetta, koska Lappi ja Norja. Svaalan kanssa me haluttiin tehdä yhteistyötä, koska perkkoalusvaatteet. Nämähän on vissiin kuuminta hottia tällä hetkellä. PV:kin hommat vähän vastaavanlaisia. Niin
ajattelin, että me halutaan kotimaista tällaista. Miksi nämä verkkoalusvaatteet on hyviä? No verkko on erittäin monikäyttöinen, että se ehkä se suurin niin kuin ero moneen muuhun niin kuin ihoa vasten puettavaan alusasuun on se, että se käy todella monessa lämpötilassa. Sitä voi käyttää kesällä kuumalla, se toimii silloin niin kuin semmoisena ilmastoivana kerroksena, mutta sitten pakkaskeleissä ilma on se eriste, niin mikä tahansa toinen kerros siihen päälle, niin se lämmittää. Eli ilma on erinomainen eriste. Materiaali on sellainen, että se on täysin kosteutta imemätön. Alkaa pikkuhiljaa PV-kalustoa ajalla aina vastaan ja joku ryhmityskin tuossa näkyy. Alkaa varmaan pikkuhiljaa olla pelipaikoilla. Noniin, ollaan vihdoinkin päästy pelipaikoille Hettaan, Enon tekijöille. Lähdetään ihan alkuun seuraamaan suomalais-ruotsalaisen divisioonan yhteisiä harjoituksia tonne harjoitusmaastoihin. Taktinen vaihe alkaa parin päivän päästä ja tässä vaiheessa joukot harjoittelee omana pumppuna, joten siellä vetää pienemmät pumput vastakkain jonkinlaista reeniä. Lähdetään katsoa miltä se näyttää. The enemy tanks is over there. In the few moments we start to act. Jätkät, mitä miehiä, mitä siivousalueita? No Pekkala, Olli Heikki ja Leopardi 2A4 lataaja. Taavanainen Ville ja Leopard 2A4 ampuja. No niin, te olette täällä reserviläisenä kertaamassa, eikö niin? Kyllä. Milloin te olette käynyt Inti? 1/17. 2/17. Okei. Onko mukava olla kertaamassa taas? On. Onhan tämä kiva käydä tää. Millainen fiilis oli, kun tuli lappuluukosta, että nyt kertaamaan? Tottunut jo. Niin. Tulee niin tihiä. Niin, että teidän pumppua kerrotaan aika paljon. Joo, me käydään aika paljon kertailemassa. 3-4 kertaa vuodessa tulee kutsuja. Siis ihan käskettyjä. Ihan käskettyä, sitten on siellä jokunen vapaaehtoinen, tai olen käynyt kaikki vapaaehtoisetkin. Niin. Näin se on. Aivan. Nyt ollaan taas Hetan kylällä tässä. Käytiin tuossa tankilla, siihen tuli Norrlandsinfanteriet samalla tankille ja ruotsalaisia sotilaita myöskin vähän ostoksille. Mutta seuraavaksi seuraavaa. En tiedä mitä seuraa. Mennään tapaamispaikalle ja katsotaan mitä sitten selviää. Saatiin tieto lähellä olevista jääkäriprikaatin joukoista, joten hypättiin saattoauton perään ja lähdetään katsoa kuinka he valmistautuu taktiseen vaiheeseen. Meillä piti haastatteluvaiheiden tässä alkaa, niin rupesi tuosta haastattelusta kuuluu ampumista, niin nyt selvitellään, että mitä tapahtuu. Ja ilmeisesti tulee vähän kiireellä ruveta laittaa kasilaitteita kiinni, jos homma oikeasti perkelöityy tässä. Jes, löydettiin jääkäriprikaatin jääkäreitä täältä ja oltiin just menossa tuosta haastattelemaan, kun alkoi kuulua ammuntaa suht lähellä. Niin nyt vähän haistellaan, että mikä meininki ja että mitä tässä nyt niinku tapahtuu ja päästäänkin juttelemaan vai lähteekö joukot taistelemaan. Katsotaan miten käy. Paitsi että ilmoittaako tää nyt? Kersti Petri, mikä sun tehtävä on? Tehtävänä johtaa kevyttä ryhmää osana tätä meidän joukkuetta. Okei, eli ihan RJ-hommissa oot. Kyllä. Okei.
ensimmäisen ryhmän johto. Okei. Mikäs tää happening oli, mitä tässä oli äsken tapahtumassa? Voitko vähän kuvailla, että mikä oli tässä niinku tilanne ja mitä sitten rupesi tapahtumaan? No, oltiin tässä valmistailemassa meidän tulevaa tehtävää hyökkäystä varten. Lipastettiin panoksia ja sitten alkoi kuulumaan laukauksia ja tuli käsky, että puolustusasemiin. Siitä sitten toimittiin parhaamme mukaan. Totta kai reserviläisiä, eikö niin? Kyllä vaan. Onko tää ensimmäinen kerta kertaamassa täällä? Toinen kerta. Okei. Mikäs se on tää sitten teidän joukon tehtävä tässä harjoituksessa? Joukon tehtävänä on hyökätä vihollisen asemiin ja tuhota vihollisen. No niin. Helppoa ja hauskaa, just Kyllä niin. vaan. Jääkäriltä sopii olettaa. Mitä sä luulet, miten te tuutte onnistua siinä tehtävässä? Kyllä mä luulen. Meillä on sen verran hyvä porukka, että mä uskon, että kaikki menee hyvin. Joo. Onko semmoinen porukka, että jos Kakkala lähtisi tuulettimeen, niin lähtisi tällä porukalla? Kyllä ehdottomasti. No. Tällä porukalla oltiin palveluksessa ja sama porukka on nyt täällä ja homma toimii. No niin. No eipä siinä. Hei, kiitoksia tästä ja hyvää loppureeniä. Ehkä nähdään tässä myöhemmässä vaiheessa vielä. Joo, kiitos. Kiitoksia. Ai se oli sen takia. Okei, jos äsken oltiin suomalais-ruotsalaisen divisioonan luona, niin nyt me ollaan vaihdettu puolta. Mä ihan varoin missä me ollaan, mutta rintamalinjan toisella puolella, missä on norjalainen pataljoona, johon kuuluu ruotsalaisia, norjalaisia ja suomalaisia osia, jotka valmistautuu viivyttämään suomalais-ruotsalaisen pataljoonan hyökkäystä. Taisteluharjoitusvaihe alkaa muutaman tunnin päästä. Lähdetään kuuntelemaan komppanian käskynantoa, jonka jälkeen jutellaan parille SKVJ-karjulle heidän tulevasta tehtävästä ja Intistä ylipäätään. Let's start with the general situation. Both sides have done battle space preparation. Hostilities between red and blue sides have begun, and they are to escalate today at midnight. Enemy situation. Swedish brigade has conducted reconnaissance in Porsanger battalion area of responsibility. Center of gravity being Palojärvi area, where we are. Mulla on ainakin kova luotto meidän omaan osaamiseen ja meidän omaan osapuoleen. Ja varmasti sieltä tulee kovaa vastustaja päälle. Second phase. North of Charlie 01. The company will inflict casualties on enemy troops with one Jaeger platoon and stop the enemy advancement with the counterattack of the main battle tank platoon. Here. Äärimmäisen ovelia, tulee varmasti tosi röyhkeästi päälle. Se lääke on se, että ollaan pikkasen ovelampi. Ei välttämättä osata hiihtää yhtä hyvin, mutta eiköhän me tälliin sen verran löydy. Okei, ilmassa on todella suuren urheilujuhlan tuntua. Tällä oleva pataljoona tosiaan valmistautuu viivyttää. Jätkät ja daamit on valmiit, ne haluu päästä irti, ne haluu näyttää mihin niistä on. Ja ne tietää, että parin tunnin päästä rupeaa tulemaan tosi röyhkeä vihollinen päälle. Todella makeeta nähdä, että mihin tää tästä kehkeytyy vielä. Joo. Taisteluvaihe on tosiaan alkamassa. Mielenkiintoista nähdä, että miten taisteluissa käy ja ennen kaikkea, että millaista oppii joukot sieltä saa ja miten jengi pärjää täällä arktisessa ilmastossa. Siitä kuitenkin lisää seuraavassa jaksossa, lähdetään seuraamaan taisteluita, katsotaan mitä saadaan filmille ja näin. Mutta tässä vaiheessa meillä on tukikohtapalvelua ja palautumista, joten ei muuta kuin hyvää yötä.